Haluatko kuulla nykyaikaisesta toimivasta projektipankista? Se on Bankit projektipankki, ja se on täysin uudelleen mietitty palvelu, joka on tehty suunnitteluun ja työmaalle. Jos haluat olla muita edellä ja hallita projekteja missä vaan ja milloin vaan, valintasi on Bankit. Kirjautumalla pankkiin on eri projekteja ja muita osapuolia helppo hallita. Palvelut löytyvät kätevästi ja yhteydenpito toimii koko projektin ajan. Suunnittelijat lisäävät ja päivittävät kuvia omilla tunnuksillaan, jolloin muut osapuolet saavat tästä viestin. Projektin johtaja pysyy jatkuvasti ajan tasalla ja voi olla varma, että työmaalla on aina uusimmat, päivitetyt kuvat. Sisällä pankissa kaikki on mietitty uudelleen ja palvelut ovat täysin uudessa käyttöjärjestelmässä, johon ei tarvita koulutusta tai käyttöopasta. Kaikki tarpeellinen löytyy palvelun etusivulta yhdellä silmäyksellä. Tiedostoja voi hallita omalla välilehdellään, josta tulostustilauksien tekeminen on tehty kerrankin helpoksi. Valitset vain haluamasi tiedostot tilauskoriin ja painat Lähetä. Tämän jälkeen valitset maksajan, toimitusajan ja valmiista muokattavista jakeluryhmistä oikean ja avot tilaus on matkalla. Jos jotain unohtui, voi lisätilauksen tehdä saman tien muutamalla klikkauksella. Muita mahtavia ominaisuuksia ovat esimerkiksi sähköinen kilpailutus, työmaapäiväkirjat, DR-mittarit, raportit, sääpalvelut ja kaikkea muuta, mitä nykyaikainen projektipankki vain tarvitsee. Sokkelin omilla läheteillä tilaukset saapuvat perille luvattuun aikaan ja tilauksia voi seurata aina toimitukseen saakka. Homma niin sanotusti toimii ja jokainen osapuoli on projektissa ajan tasalla. Projektipankki on nykyaikaa ja nykyaikainen Bankit projektipankki on ammattilaisen valinta. Bankit projektipankki on alansa paras.